Jokinen. Uudestaan Tammela kiekkoon. Tammela suojaa nyt hyvin. Ja tästä tulee myös ensimmäinen rangaistus, joten Tammela hankki joukkueelleen ylivoimana. Sebastian Repo jäi sinne vielä jäälle, kun kuskasi kiekkoa kerta hyökkäys päätyyn. Presse, Pontus Westerholm. Westerholm päätyyn, hyvin puolustaa Jukurit häntä vastaan, mutta Danford pääsee kiekkoon viimeiset sekunnit ylivoimasta Pospisille. Seuraava kuti, tulinen ja pomppii maaliin! Kristiana Pospisille kauden 7. maali ja Lukko ylivoimalla 1-0 johtoon. Toinen kerta tällä ylivoimalla, kun Pospisille pistää oikein kunnon pommia rajanille ja kohti, ja tällä kertaa menee sitten sisään. Joten slovakki hyökkää ja iskee alkutahdit tälle vuosikymmenelle. Kristiana Pospisin ylivoimalla 1-0. Nyt on sitten Westerholmin paikka välittömästi Pärsönen alkuun. Siitä painaa Pontus Westerholm, mutta hyvin uhrautuvasti Jukurit puolustaa. He pystyy tuon laukauksen blokkaamaan. Toni Koivisto ajaa itsensä aika ahtaaseen väliin ja sitten kiekkoa katsomon puolelle ja siitä tulee seuraava rangaistus. Katsotaanpa uudestaan tässä erinomaista kuvaa tuosta tilanteesta. Kiekko lähtee korkeuksiin, mutta sitten kun se laskee, niin se laskee aika lailla nipin napin siihen. Ja se on niin, että kyllä siitä lopulta rangaistus tulee. Kangasalosta ja miehistä joutuu kahden miehen vajalle. 1-0-4, Lukolla viidellä kolmea vastaan aikaa hakea sitä 2-0 maalia. Jakovenko, rangaistujen aitoja, katsokaapa tätä ilmettä. Ei paljoakaan mikityksiä tarvita tuohon. Pekka Kangasalosta on raivoissaan tästä tilanteesta. Repo, Heikkinen, Heikkisen paikka, kova tälli ja Kuukka ottaa lihaan tuon kiekon. Erittäin arvokas blokki Mikko Kuukalta, 5 sekuntia vielä, 3 vastaan jäljellä on ollut Kesy, 5-3 Lukolta. Heikkinen Pospisille, lähtee kierrolle sitten Repo laukaus ja Danford, Heikkisen paikka ja kiekko maaliin! Ylkkä Heikkinen, Lukko 2-0 johtoon ja se on samalla Heikkisen kauden avausmaali. Toinen ylivoimamaali Lukolle tähän iltaan ja 2-0. Ilkka Heikkinen kuti maalin kattoon ja vähän harhampaista, kaunista isormiehen hymyä sitten vielä perään. Ja nyt onnistuu maalin teossa. Pontus Westerholm ja Sebastian Repo syöttöpisteille tähän 2-0 osumaan, joten kylmää vettä Jukurien niskaan ottelun päätöserän alkuun. Seuraava paikka ja seuraava maali tulee tästä. Toni Koivisto maalin kulmalta päättää pitkän maalittoman jaksonsa. Edellinen maali lokakuun puolella TPS vastaan. 19 matsia meni putkeen ilman maaleja, mutta nyt tulee sitten välittömästi 2-0 maalin jälkeen myös 3-0. Neljäs maali tälle kaudelle ja Lukko on karkaamassa päätösirran alkuun. Lapialan lähtee vauhtiin. Suojaa kiekkoa Jesse Ruotsi. Teres Kokkovoja pääsee ristoon ja Kovenko vielä levittää Rindelle. Rindel nousee pakin paikalta, ei pääse laukomaan. Hyvin puolustaa Vili Laitinen. Sitten Rindelin paikka. Tässä on Rindelin paikka ja Jukurit tulee kahden maalin päähän. Martin Stierkals ja vihdoin viimein onnistuu latvialainen iskemään sen avausmaalin liigaurallaan. 17 matsi ja nyt tulee sitä tulosta myös Stierkalsin suunnasta. Rindelle nousee pakin paikalta ja kyllä tarjoilee lukkopuolustus nyt sitten. Ja siellä näyttää muuten Sierkkalas, että nyt lähti sitten apinan poikanen pois harteilta. Se on heivattu nyt jääpuolelle, joten katsotaan mihin yltyy vielä tämä latvialaisen peluri loppukauden aikana. Ja siellä Kangasalosta ajattelee varmasti, että nyt pojat lisää löydyä kiukalle. Danforth vastaan Henritius. Danforth voittaa kuitenkin aloituksen. Sevänen hirmuinen harha syöttö. Leskinen pääsee laukomaan Piitulainen kiekolle. Näin Jukurit saa sitä painetta rakenneltua. Jimi Jalonen on tullut jäälle. Jalonen laukoo ja siinä seuraava paikka ja seuraava maali. Ja se on aivan identtinen maali. Henritius, joka on tällä kaudella Lukkoa kurittanut aiemmin.